Taas tietenkin. Eikö tuu sä nappaa tän köyden irti, niin mun ei tarvitse kiipeä alas täällä. Et sä halua kiivetä alas? Missä sä oikein... Pekka! Mitä? Jos viittisit ottaa... Nyt tonne alle! En mä uskalla. Ei kun nyt jos paikka. Mitäs tuolla tehdään? Kukas? Viittikö ottaa heitä köyden irti nyt? Ukko kaataa meidän puuta vai? Pekka! Mitä Pyrysen? Missä sä oot? Kato, tyyni, tuolla on Pyry. Nappaa nyt on köysi irti hei. Mitä mun piti tehdä? Jos nappaat tuon köyden irti, mikä täällä heiluu, niin tuosta laudasta siellä alla. Smile Pyry. Noni. Ja tonne te teette teidän majan. Käymme. Voi hyvät ystävät. Tää sininen kapea köysi. Ei kun tämä. Ai toi. Näet sä tää, joka heiluu. Hei, apua! Pukko Piru. Oli lähellä. Ei, palle metrin päähän. Sali on hyvä tästä. No niin. Mitä mun piti tehdä? Ottaa irti tää vai? Vai tämä irti? Osaisinkohan mä nyt? Se on vaikea näin kameran kanssa. Kuin niin? Siinä on semmonen aika yksinkertainen lasko silmukko. Tyyni, tuu auttaa. Tyyni, tuu auttaa mua. Tulee. Tulee auttaa. Nyt vaan vedät sen sieltä pois, kun ei tarvitse avaa sitä, kun vedät sen pois sieltä laudasta. Ai näin vai? Hienoa! Lennä mukana! Ottakaa, mun on piti sitoa tyyni siihen köyteen. Täältä tulee rakennusmestari, voi. Se on nyt hankala tulla sieltä, mä tuun auttaa sua. Oi kulta. Hei, apua. Mitä se? Ei me taidetakaan mennä tuonne ihan lähelle, hei. Jäädäs tähän nyt. Ja kato, siellä on vähän paha. Kato, sieltä tulee ukko heittää meitä vaikka millä kepukalle. Ei kannata mennä sinne. Niinpä, niinhän se on. Me tässä tehdään niin kuin Vilmakin teki, niin me laitetaan niitä hiekkaan ja ämpäreihin. Mutta niitä tulee niin paljon, että meillä menee niin kuin kaikki ämpärit. Meillä on kaikki ämpärit täys hiekkaa ja me niihin sitten upotetaan näitä. Niin. Ja sitten ne ei kauheasti myöskään, niin kuin sinne ei pääse helposti noin. Hiire. Ja mä ajattelin, että ne hiiret ei myöskään pääse. Hiiret ei pääse noita niin kuin ämpärin muoviseiniä ylöspäin, kun ne, niin kuin, ne ei pääse. Joo, mutta mä sanoin Pekalle, että tekee niistä, ettei laita kantseja päälle, vaan niin kuin, ettei homehdu. Että ilma kiertää. Joo. Joo. Mutta mä vein näitä, siis no onneksi Tyynin kaverit otti näitä artisokkia, mutta mä oon vienyt niitä työpaikalle, lahjoittanut ihmisille ja sitten mä jätin niitä ala-aulaan ja pusseja siihen ja laitoin, että ottakaa tästä, niin sitten mä lähdin kotiin ja sitten se oli ihan tyhjä se ämpäri. Että se oli kelvannut. Oli kelvannut, siis mä oon artisokat on monille niin kuin suuta herkkoa, mutta me ollaan aivan kyllästytty niihin. Ne ei ole, niin kuin ne herkkävatsa sille sovi. Joo.
Niin ei, ei me tota, siis jotenkin kun niistä tulee huono olo, niin sit se makukaan ei enää niin kuin tunnu hyvältä. Sipulitkin oli valtavia, aivan valtavia, ja niitä tuli koko kesä, siis niin kuin niitä syötiin heinäkuun alusta asti, ne oli jo ihan täyskokoisia ja niitä on syöty niin kuin ihan tähän asti. Mutta sitten mä laitoin niistä sellaisia sipulilettejä ja ripustelin niitä tänne pitkiinsä.